Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Hämeenlinnaan ja Hämeenkaareen. Legendaarinen paikka jälleen meillä kohtaamispaikkana. HPK kohtaa tänä iltana LP Kangasalan. Mielenkiintoinen ottelupari, jossa molemmat joukkueet janoavat varmasti sarjapisteitä. Molemmille joukkueille joulutauko koittaa tämän ottelun jälkeen. Sarjataulukko meille kertoo sen, että HPK tällä hetkellä kakkosena. LP Kangasala löytyy sieltä 5. Voitot ovat HPKlle 10-4. Kangasalalla aika tasaista 6-6 molemmat. Tai saldo on tasainen. Suoraan välieräpaikkaa nämä joukkueet hakevat. Ja kun katsotaan noita edellisiä 3 ottelua, Kangasalan ottelut ovat Kangasala Orpo 3-0, Kangasala Pieksämäki Volley 3-0, Kangasala Liigablokki 3-0. Puhdasta saldoa sillä puolella näyttää tuossa. Ja HPK on sitten puolestaan ruudussa nyt HPK Orpo 0-3. Woman Volley HPK 3-2 ja HPK Kuoritainen 3-0. Lähtökohdat ovat suurin piirtein siinä tämän illan kamppailuun. Millä mielellä sitten valmentajat lähtevät tähän kamppailuun? Mielenkiintoisia kommentteja kuullaan seuraavaksi. Tuomas Alatalo, eilinen tappio, onko se jo unohdettu tämän päivän HPK-peliin? No on se unohdettu, että tuossa itse yön sitä pohdiskeli ja nyt on uusi päivä ja uudet kujet. Viimeinen peli ennen joulutaukoa varmaan kiinnostaa pisteiden muodossa. Onko LP Kangasala aikataulussa? No ihan kohtalaisen hyvin, että meillä on sanotaan tuommoinen 4 sakki runkosarjassa virallinen tavoite, että 5. ollaan tällä hetkellä, eli kyllä niin kuin pisteet totta kai siinä mielessä maistuisi, että pysytään siinä kisassa mukana. Ja Kangasalan aseet tähän päivään? No koitetaan saada semmoinen hurlumheitonne hyökkäyspeli, että teille oli se puoli aika piipussa, että toki sitten täytyy myös, siellä on erittäin kovat 3 ulkomaalaista HPK:lla, niin ainakin 2 saada niistä riittävästi kuriin, niin uskon, että on sitten saumat voittoon. Ja LP Kangasalan ulkomaalaisvahvistukset, nähdäänkö ne tänään kentällä vai mennäänkö kotimaisin voimin? No katsotaan nyt tuossa noin, että mikä on päivävire, että millaisella kokoonpanolla aloitetaan, että kaikki on meillä syksyn aikana pelannut, niin koitetaan löytää se hyvä nippu, jolla voitetaan tänään. Jukka Koskinen, ajatukset tämän päivän peliin, onko jouluaatto mielessä vai onko pisteet mielessä? No kyllä nyt on pisteet mielessä ekana, että joulu tulkoon sitten sen jälkeen. Teillä on ollut loukkaantumisten vaivaama alkukausi, syyskausi. Mikä on joukkueen terveystilanne tänään? No kyllä ne kaikki pelikuntoisia on tänään, että päästään taas vähän kehittämään meidän uutta pelaamistamme. 3 edellistä peliä, jos muistellaan, niitä on ollut aika vaiherikkaita HPK:n lasien läpi katseltuna. Ihmeellisyyksiä on tapahtunut. Uskotko, että joukkue tänään pelaa niin kuin valmentaja haluaa? No joo, kyllä viime peli on mun mielestä mentiin alusta loppuun asti. Se on aika kurinalasta ja jotain löydettiin Suetakin paremmin mukaan siihen, että se nyt vie varmasti aikansa että saadaan uusi kuusikko niin kuin uomilleen. Ja vahvuudet HPK:lla tämän päivän kamppailuun? No kyllä me koko ajan suojaakopia tuodaan enemmän mukaan siihen ja toivon, että onnistumisia alkaa tulla sieltä puolelta. Ja totta kai Marina ja Anna on varmaan isoissa rooleissa kyllä. Siinäpä valmentajat kertoivat sitten omat näkemykset tästä kamppailusta ja me lähdemme katsomaan millä näkemyksillä sitten joukkueet avaavat tämän kamppailun ja otetaan vierasjoukkue LP Kangasala sen avaus ensiksi ruutuun. Jasmine Tahvanainen, Roosa Laakkonen, Evelina Vilponen, Keila Jeter ja Maria Tuominen, Hanna Salomäki ja liberona Tiia-Mari Siemänen, Liisa Hurskainen, Oona Ylipekkala, Nikole Kulhaas on penkillä, Tuomas Alatalo päävalmentaja, Pasi Palonen kakkosvalmentajana. Siinä on Kangasalan starttiryhmitys ja kotijoukkue HPK avaa seuraavanlaisesti. Katja Kylmäaho, Karolina Friberg, Sue Jacobi, Anna Boritseva, Pihla Pelkio, Marina Skender, Annika Kivioja, Noora Venho, Hanna Ylönen ja Riikka Koivusaari ovat myöskin kokoonpanossa mukana. Jukka Koskinen, Sanna Heino ovat sitten puolestaan penkin päässä. Kokoonpanot ovat
nähty ja kuultu ja me käymme pienellä mainoskatkolla sen jälkeen takaisin Hämeenkaareen ja ensimmäiseen palloon. Tänään onkin sitten Hämeenkaaressa erikoista ohjelmaa tuossa pitkällä erätaululla, nimittäin tulee sellainen pelkkä painikoira Duvion Lepolas alias Leon Lepponen. Hallitseva suomalaisveri tulee esittämään omaa tottelevaa suuttaan tuonne kentälle, jos olette koiraa siitä kiinnittänyt. Ja näin ollaan takaisin lähetyksessä täältä Hämeenkaaresta, jossa kaikki valmistaa ensimmäiseen palloon. Tuomarikaksikko Raine Hakala päätuomarina siinä kuvassa tällä hetkellä ja verkkotuomarina Keijo Ylikivistö. Siinä tuomarikaksikko Petri Salmi, Arto Mutikainen ovat rajatuomareina. Niin kuin tuossa ennen pelin alkua sanoinkin rajatuomareille, että pitkät tukat tänään rajalla ovat, kun ensimmäinen pallo lähtee liikkeelle. Salomäki pistää pallon liikkeelle. Hyvä vastaanotto HPK:lta tulee. Kylmäho rakentaa heti satasta tuonne kakkospaikalle. Sen Tahvanainen puolustaa vielä peliin. Jäter pistää sitten torjuntaan ja HPK ottaa ensimmäisen pisteen. 1-0 kotijoukkueelle. Pikkaisen heppoiseksi jäi tuo hyökkäys LP Kangasalta ja Katja Kylmäaho, joukkuekapteeni. Maajoukkueen passari pistää sitten palloa liikkeelle. Jetersen vastaanottaa sitten Tahvanainen vetää verkkoon, ei vaan verkkoon lähelle tuon pallon torjunnan kautta. Pallo tipahtaa tuonne HPK-kenttään ja näin avauspiste myöskin LP Kangasalalle. 1-1. Enteileekö tämä pitkää iltaa Hämeenkaaressa? Sen näyttää seuraavat erät, mitä sieltä on tulossa. Roosa Laakkonen joka tapauksessa nyt aloittamassa Kangasalta ja pallo liikkeelle. Hyvä vastaanotto. Kylmäho rakentaa kakkospaikalle. Boriceva vetää torjuntaan. Skender käy hakemassa sen vielä peliin. Ja sitten tulee pystytys Jacobilta, joka pysähtyy komeaan LP Kangasalan torjuntaan. 2-1 Kangasalle. Tässä se nähdään. Siinä on 3 naista melkein hakemassa tuota palloa. 2 torjunnalla se napataan. Roosa Laakkonen Kangasalta aloittamassa. Pitkän huiskealla Laakkonen 191 senttiä mittaa hänellä, pistää pallon liikkeelle. Sitten haetaan nelospaikalta ratkaisua, se on kuitenkin kevyt, kun Tahvanainen juuttaa torjunnan taakse. Nyt haetaan Boricevaa kakkospaikalta, Boriceva jo juuttaa, Tuominen rakentaa uudemman kerran kakkospaikalle, siellä Tahvanainen ei uppoa tällä kertaa tuo pallo. Häkkinen joutuu passarin tehtäviin ja nyt pysähtyy Tahvanainen Vilponen torjuntapariin jälleen kerran. Jacobin hyökkäys 3-1. Hyvää torjuntapelaamista LP Kangasalta on nähtävillä. Ensimmäisen erän alkupuolella nelospaikka on nakitettu aika tylysti kiinni ja siinä lukemat taululla 3-1. Nyt menee aloitus pitkäksi Laakkoselta ja siitä kavennuspiste tulee kotijoukkue HPK:lle, kun aloittamaan astelee viimeksi Hämeenlinnassa urhopelaajattareksi valittu Anna Boriceva, joukkueen selkäranka, joka on melkein tilastossa kuin tilastossa ykkösenä naisten mestaruusliigassa. Vastaanotto meni suoraan pallontilanteeksi ja sieltä pääsee sitten kakkospaikka pyssyttämään ja se on kyllä kiva katsoa vaikkapa uudemman kerran tuo Jacobin. Suut Jacobi pääsee vastapallotilanteeseen ja näistä ei pitäisi yleensä ainakaan vahvistusten erehtyä. Pinna tasoittaa 3-3, kun Boricevan seuraava vastaanotto pikkaisen menee pintaan edelleenkin Hanna Salomäeltä ja siitä ottaa johtopisteen HPK. Keskiosasto nakittaa siitä komean pisteen. Boriceva edelleen aloittamassa. Systemaattisesti Laakkosta nyt pommitetaan. Nyt tulee keskihyökkäys, joka ei vielä kuitenkaan uppoa. Jacobi toimittaa tuon pallon Kangasalan puolelle ja keskeltä mennään uudemman kerran ja se uppoaa. Toinen kerta toden sanoo.
Vilponen nappaa pallon tylysti kenttään. Eikä sille mahda Sanna Häkkinen libero mitään sitten kotijoukkueen puolelta. Kun aloittamassa Jasmine Tahvanainen, 19 vuotta, 184 senttiä, sai peliluvan Tuomas Alatalolta. Eilinen kolmas erä oli hänen osaltaan sen verran hyvä, että Alatalo antoi mahdollisuuden ja nyt antaa mahdollisuuden pisteelle sitten Marina Skender. OPK nelospaikalta torjunta ei pysty pysäyttämään Skenderin hyvää hyökkäystä ohi torjunnan. Juntta puolelta tulee, että pamahtaa 5-4 HPKlle. Pihla Pelkiö aloittamassa. Viime kaudellakin HPK:ssa Pelkiö pelasi. Tuominen rakentaa nyt nelospaikalle. Sieltä pystyttää sitten Jeteri ja loppupelissä Jeterin hyökkäyks tuo tasoittavan 5. pisteen. 5-5 lukemat taululla. Puolustuksen kautta pallo ei enää peliin nouse, kun Kayla Yetter USAsta pistää pallon liikkeelle ja näin on kylmähon passi sitten Skenderillä ja Skender pysähtyy hyvän torjuntaan. Vilponen jälleen pelissä hienosti mukana. Vilponen nyt napsii näitä torjuntapisteitä komeasti. Kangasalle ja Jeteri aloittamassa, pistää pitkän, Mankuisi nyt on vähän kylmähalla kiire. Skender ottaa hipattuista torjunnasta tuo pallo, sen jälkeen sitten nelospaikalta pystyttää Salomäki ja sen pystytys tuo pisteen, taistelupisteen 8-5. Kangasala ottaa aivan 7-5. 7-5 tietysti lukemat ovat tuolla taululla Kangasalan hyväksi. Kayla Yetter. Keskitään jätetään tätä palloa, sen puolustaa kuitenkin peli Sievänen hienosti. Nostaa ja nyt haetaan rullaa, Salomäki ei kuitenkaan palloa saa uppoamaan. Boritseva 3 metristä jujuttaa, Tuominen juttaa nyt sitten tuonne ykkösnurkkaan. Boritseva käy voimassa tuon pallon peliin ja mitä tekee sitten kakkospaikka, sieltä pystytetään. Ei kuitenkaan tuo pallo jää, kunnes käsittelyvirheeksi tuomitaan tämä kosketus. Ei ihan puhtain ollut kyllä. 6-7, kavennuspiste siitä tulee. Sue Jacobi. Jenkin vahvistus pistää aloituksen rättiin. 8-6. Ja tässä vaiheessa totta kai Papan omalle Matias Pojalle lähtevät terveiset. Tänään kävi pieni haaveri tuolla päiväkodissa mäkeä laskiessa, mutta pienet haaverit varmasti paranevat. Matias tsemppiä vaan seuraavaan päiväkotipäivää ja tsemppiä nyt näyttää olevan LP Kangasalla. Suoraan aloituksesta Vilponen tekee siinä pisteen. 9-6. Evelina Vilponen. Hyvä erän aloitus ja nyt pistää jälleen vaikean aloituksen. Skender vaikeuksissa tuon pallon kanssa saatu kuitenkin toimitettua vastapalloksi. Komeasti kyllä kerta kaikkiaan Hanna Salomäelle, joka on kuin tuulispäänä paikalla. 10-6 tilanteessa. 60 tilanteessa HPK:n aika lisää. Me ei päästä niinku hyökkää noin vaan paukuttelemaan. Sitten muistetaan, nyt on niinku toikia on lyöty lukkoon. Ei pitänyt lyödä keskarin käsi rajaa. Tai sitten kunnolla ohittessa sieltä. Marina ja Sanna otti aika peräkkäin siinä puolustuksissa. Marina sit korkeintaan nämä, ettei ota näitä, että se on luottanut sit siihen tai sitten 4 pistettä on vierasjoukkue LP Kangasala pystynyt ottamaan etumatkaan ansaitusti. Hyvillä torjunnilla, hyvillä hyökkäyksillä ja terävällä pelaamisella. Vilponen aloittamassa edelleen ja pistää kolmannen peräkkäin. Kyllä täytyy sanoa, että Evelina Vilponen tekee hyvää työtä nyt. Oli sitten aloittamassa tai torjumassa tuossa kentällä.
Uusi lähtee vastaanotto suurin piirtein sinne päin minne pitää, mutta kunhan hyökkäystä HPK ei pysty tuosta rakentamaan. Maria Tuominen rakentaa keskelle paikkaa ja torjunta on paikalla tällä kertaa. Sitten HPK:lla Skender ja Friberg ovat siinä tehokkaana verkolla, nappaavat tuon kaivatun torjuntapisteen. Molemmat neidot siinä pomppaa ilmaan. 7-11. HPK takaa jo asemassa ja aloittamassa Marina Skender, jonka panosta varmasti HPK-valmentaja Jukka Koskinen toivoo paremmaksi tulevan. Pinna Kangasalle. 12-7. Maria Tuomisen aloituspelissä. Ja Tuomisen käsien kautta pallo pitkäksi. Friberg kakkospaikalla tulee tehokkaasti. 9-12. Siinä kuvassa Anna Poricheva. Ja Fribergille pelataan tämä paikka tuonne kakkoskulmaukseen. Ja Karoliina Friberg aloittamassa viime kaudella Mestossa. Tuominen rakentaa keskihyökkäystä. Siitä ei kuitenkaan palloa kuulemaan. Laakkonen saa. Ja sieltä hakee Tiimari Sievänen tuon pallon. Ja sitten tulee laidasta Salomäki ja niittää pallon kenttään. Hyvä hyökkäys Hanna Salomäeltä. 19-vuotias Hanna Salomäki näyttää, että sieltä kun pallo on tarjolla, niin aika reippaalla kädellä ne hyökkäykset sieltä lähtevät. 176 senttiä mittaa ja hyvä pomppu. Tarjoavat mahdollisuuden siitä kunnollisia hyökkäyksiä. Nyt näyttää olevan vaikeuksia vastaanotolla. Salomäki tekee S-aloituksen siitä. 14-8. Vierasjoukkueen johdossa mennään tekniselle aikalisälle. Kangasala on ollut pirteämpi. Tule sinäkin paikalliseen lääkärikeskukseen. Pelaa. Vastaanotto, itseluottamus, hyvällä syötöllä tulee, mutta se pitää nyt nostaa. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Sen jälkeen meidän pitää ottaa se hyökkäyspuoli haltuun. Vastustajan leikittelemään kanssa ihan miten tykkää. Vähän ollaan torjunnassakin meillä, mistä hän tulee ja taas. Hei, nyt herätään pikkuhiljaa. Näistä edessä otetaan vielä kiinni ja sillä selvä. Kangasalahan eilen sai kyytiä Oriverin ponnistukselta 3-0 ja uusi päivä kaiken muuttaa voi. Ja Orivesi on tuntunut olevan myöskin kivenen kaskessa HPK-joukkueelle, eli kyllä tappioita on tullut puolin ja toisin. Peli käynnissä, Hanna Salmajan aloitusta pelataan. Vastaan ihan lyönnillä joutuu ottamaan nyt sitten passin paikkaa Kylmäaho ja nyt pelataan sitten nelospaikalta. Jeterin johdolla ja jenkkityttö pistää Keila Jeter pistää pallon kenttään. 15-8. Nälkäisemmältä joukkueelta tuntuu tällä hetkellä LP Kangasala. Torjunnan ohi tulee tuokin Jeterin hyökkäys, kun aloittamassa Hanna Salomäki. Vastaanotossa Häkkinen. Sitten pelataan Porichevalle. Porichevan hyökkäyksen puolustaa Tiimari Sievänen. Jeterin torjunnan kautta pallo uudestaan pelattavaksi. Eka Tuomisen ratkaisu se on Tahvanaiselle satanen, ei kovin kummoinen. Sitten tulee Skender. Sen hakee Sievänen peliin. Ja HPK rakentaa uutta hyökkäystä. Uudemman kerran tulee Skender, sen puolustaa Tuominen. Ja nyt on passin paikka ja hyökkäyksen paikka sitten Tahvanaisella. Kuitenkaan pallo ei jää. Nyt haetaan nelospaikalta Jeteriä ja pysähtyy torjuntaan. Ja siinä ovat Piila Pelkiön kädet korkeimmalla. Ja HPK ottaa siitä 9-15 kavennuspisteen. Aloittamassa Katja Kylmäaho. Vastaanotossa sitten Sievänen ottaa hyvän vastaanoton ja nyt tulee Rosa Laakkosen tontille tuo pallo. Suoraan torjutaan, tuo hyökkäys päättyy ja sen jälkeen puolustamaton pallo hankalasta paikasta. 10-15 HPK kaventaa. Ja siinä joukkueen kapteenin aloitus lähtee liikkeelle, siellä haetaan Sievästä. Anteeksi, ei haeta Sievästä, vaan haetaan Salomäkeä ja
Pallo päättyy nelospaikan kautta pisteeksi Kangasalle. Tsekki siihen torjunnan taakse ja aloittamaan astelee Roosa Laakkonen. Pitkänä huiskea keskitorjuja. Jacobi ei saa kunnon hyökkäystä aikaiseksi. Vilponen nyt passin paikkaa hakee. Sieltä pystytään sitten. Jeter ei saa kuitenkaan palloa kuolemaan. Ja nyt haetaan ykkösnurkkaa, joka on Jacobilla on vähän liian lähellä. Pallot menee takareista pitkäksi 17-10. Ja HPK toinen aikalisä. Ei, me pelataan tätä peliä nyt täällä jostain syystä koko ajan. Hei, meidän pitää saada nostot tälle alueelle, että me vasta me lyödäänkin täältä näin. Vaikka me on etupelaajia, me joudutaan lyömään 3-4 metriä. Nyt täytyy ruveta tekemään hommat paremmin. Vastaanotto jää koko ajan tänne näin. Vähän rohkeammin sinne verkolle sitä palloa, että me päästään hyökkäämään. Nythän me taputellaan ja sitten ja teipataan täältä. Nyt on kättä vaan meidän. Aikaliset on käytetty HPK:lla tässä tilanteessa, tässä erässä. Ja aloittamassa Roosa Laakkonen. 7 pisteen etumatka jo Kangasalla on. Ja Verkkonahan kautta ässänä kenttään pistää sitten Kangasalla seuraavan pisteen. Kyllä siinä oli jo pikkaisen ihan tuuriakin matkassa tuossa pallossa, kun Roosa Laakkosen aloitus kenttään tipahtaa. Ja Laakkosen seuraava lähtee myöskin matalana liikkeelle. Hyvä vastaanotto siitä HPK:lle tulee ja nyt tulee keskihyökkäys, johon ottaa näpit väliin Hanna Salomäki. Ja siitä tulee pinna HPK:lle 11-18. Anna Boriceva. Laakkonen, Salomäki nostaa tuon pallon. Sitten Jeter onnistuu nelospaikalta. 19-11. Jasmine Tahvanainen. Siitä lähtee Tahvanaisen aloitus. Siinä haetaan Skenderi ja Skenderille pelataan tuon passin paikka, kun hyökkäystä ei tule. Vaan Tuuni rakentaa nyt sitten nelospaikalle. Keila Jeter ei saa palloa jäämään. Skenderi Uudenmäkerä vetää päin torjuntaa. Sen pomppii ja tulee vielä Uudenmäkerän LP Kangaslan puolelle. Mikä on Tuomisen ratkaisu? Se on keskihyökkäys. Todennäköisesti sen kautta pallo menee ja menee tavoittamattomiin. Ei sinne Katja Kylmäaho pääse enää näppejä laittamaan väliin. Ei myöskään Sue Jacobi ja näin 20-11 on menossa erä LP Kangasalle. Mutta on kyseessä naisten peli, jossa voi tapahtua ihan mitä tahansa. Ei vielä kuuluteta perään sitten sitä erävoittoa suuntaan tai toiseen. Jacobi vetää rätin kautta pitkäksi. HPK hän oli muun muassa Rovaniemellä pelaamassa tässä taannoin ja oli viemässä jo erä ja otteluvoittoa 3-1 lukemin, mutta 21-12 tilanteesta vielä Lumenvolley tuli ja nappasi erän nimiinsä ja vei sitten loppupelissä koko ottelun 3-2 ja se on kova nousu. Se on todella kova ja upea nousu. Pihla Pelkiö. Sieltä löytyy yksi opea pari pronssia hänen palkintokaapistaan, kun pallo lähtee liikkeelle. Salomäki vastaanottaa sen. Sitten haetaan Vilposta ja nyt pysähtyy Vilponen Skenderin ja Friberin torjuntaan 13-21. Ja kyllähän nyt HPK:lla pitkä taka-ajomatka on, mutta pallon ja piste kerrallaanhan niitä pinnoja tässä tulee. Heikki on seuraava. Hyvä vastaanotto. Tuominen rakentaa keskelle. Vastaanotto. Puolustus hoitaa tuon homman vain puolittain. Siinä tulee sitten Fribergille pikkainen haksahdus. Kuka ottaa ja mistä ottaa?
Sitten ei ota loppupelissä kumpikaan kunnolla. Kayla Yetter. Nelospaikalta tulee Skenderi ja tulee voimalla, pistää pallon kenttään ohi torjunnan Vilponen. Tuominen siinä torjuntaparina on ja Tuomisen mittakunnan on 173 ja hänet tiedetään, että ei ihan Suomen ulottuvin torjuja ole, niin hänen kohdataan tuo hyökkäys tulee ja nyt vaihdetaan Jacobi pois ja Venho lähtee tilalle, Noora Venho, ja vaihdetaan myöskin Katja Kylmäaho pois ja hänen tilalleen menee Annika Kivioja. OPK puolella siis tuplavaihto tulee. 14-22. Ja Noora Venhoko on nyt se pelaajatar, joka pistää HPK:n pelin uusiin uomiin. Siellä se vastaanotto menee suoraan tuonne verkkorahan päälle. Skender hihalla. Ja kuka toimittaa pallon? Se on Friberg, joka toimittaa tuon pallon tuonne LP Kangasalan puolelle. Sitten tulee nelospaikalta ja Salomäki meittaa pisteen. 23-14. 2 pisteen päässä LP Kangasala ensimmäisen erän voitosta. Ja nyt vaihtaa myöskin Kangasala. Maria Tuominen vaihtoon. Nicole Kohlhaas. Hollannin passia mukanaan kantava ammattipeluri tulee nyt sitten torjumaan ja Maria Tuomisen paikalle, eli pituutta lisää tuohon kentälle pistetään. Salomäki, Kohlhaas. Katsotaanpa mihin nyt tulee. Se tulee sitten tänne nelospaikalle. Ja kyllä Kohlhaas on neito paikallaan. Siinä napataan Rosa Laakkosen kanssa hyvä torjuntapari. Kohlhaas, Laakkonen ja 24-14. Ensimmäinen eräpallo on pelissä. Ja Vilponen se pistää liikkeelle. Sitten tulee Boriceva, joka ei pysy ruudussa. 14 kotijoukkueelle, 25 tulee sitten LP Kangasalle ja yllättävän nopeasti kyllä tämä erä pelattiin ja pelattiin aika mielenkiintoisissa merkeissä. Meillä on mielenkiintoisia tapahtumia tulossa sitten seuraavan erän jälkeen, eli toisen ja kolmannen erän välisellä erätauolla. Puhutaan vähän tilastotiedettä muun muassa. Kuinka luotettavia esimerkiksi Sari Virran tekemät tilastot ovat? Luottaako esimerkiksi Jukka Koskinen niihin kuin pässi suuriin sarviinsa? Kyllä mä uskon, että Jukka jo luottaa, koska me oltiin viime kausi jo Eurossa tehtiin yhdessä työtä, niin mä luulen, että me tunnetaan toisemme sen verran hyvin jo, että homma toimii. Sari Virta siis on meidän taukovieraanamme tuossa toisen ja kolmannen erän välillä. Ja nähdäänpä siellä muuten myöskin vähän sitten Leo Lepposta, eli koira ihminen on myöskin tämä HPK manageri Ville Kalliomäki, ja hänellä on hallitseva Suomen mestari palveluskoira hommista, ja hänen ohjaamana, Ville Kalliomäen ohjaamana nähdään sitten tämä kutsuma nimeltään Leo Lepponen, koira, joka ei välttämättä ihan lepposemmista päästä koiria ole, mutta mielenkiintoinen ja aika tottelevaisen oloinen koira, mitä tuossa päivällä jo päästiin häntä vähän seurailemaan. Pelastuskoira näytös siis tuossa toisella erätauolla, ja totta kai siellä on tulossa myöskin Lähi-Tapiolan aloitussyöttökisa, jossa Sari Virta pääsi meikäläiset vähän yllättävällä kikalla. No, se selviää, kun pysytte Uro TV-kanavalla.
sitä vaille valmishan se alkaa olla tämä toinen erä, että se pistetään liikkeelle. Tuomari kaksikkona siis Raine Hakala päätuomarina ja Keijo Ylikivistö verkkotuomarina tässä pelissä. Ja murska lukemilla ensimmäinen erä vierasjoukkue LP Kangasalalle. Jos ei eilen peli kulkenut Kangasalla Orpoa vastaan, niin tänään näyttää sille, että uusi päivä on todellakin muuttanut kaiken. Molemmat joukkueet totta kai niitä pisteitä haluavat ja siinä LP Kangasalan Tiia-Mari Sievänen pyörätti kuvissa ja tämän etukäinen oli puolestaan Jasmine Tahmanainen. Kun Katja Kylmäaho pistää pallon liikkeelle, toinen erä on käynnistynyt ja se käynnistyy Roosa Laakkosen raivoisalla keskihyökkäyksellä. Jos nyt tästä ensimmäistä pallosta pitäisi jotain päätellä, niin tahtotila on LP Kangasalalla aivan luokkaa parempi kuin kotijoukkueella. Hanna Salomäki aloittamassa. Ja siellä pommitetaan nyt sitä Sanna Häkkistä vastaanotossa. Boritseva joutuu lyömään vähän huonosta asennosta. Tuominen rakentaa kakkospaikalle. Siellä haetaan jujutusta. Sen puolustaa kuitenkin Häkkinen peliin. Jacobi on tullut takaisin kentälle tähän toiseen erään ja pistää jujutuksen liikkeelle. Ja keskeltä pamahtaa Laakkonen. Roosa Laakkonen ja 2 reikä ovat lukemat taululla. Hienoista herätysjuhlaa nyt tarvitsee kyllä HPK, mikäli meinaa tätä peliä sitten pitkittää ja pisteiden muodossa joulutaukoa kohti mennään. Kylmäaho rakentaa nelospaikalle. Pitkäksi lähtee tuo hyökkäys. Jacobi ei ole vielä ihan löytänyt sitä parasta terää passari Kylmäahon kanssa, mitä hän ehkä toivoisi löytyvän. 3-0. Kangasala johtaa. Hanna Salomäki. Häkkinen vastaanottaa. Boritseva pysähtyy torjunta. Häkkinen hakee tuon pallon uudestaan peliin. Boritseva uudemman kerran ja pysähtyy siihen Keila Jeterin torjuntaan. Vain yksin Jeter on torjumassa 4-0 Kangasalle. Ja Tuomas Alatalo, Kangasalan päävalmentaja, totta kai on tyytyväinen siihen, että peli kulkee tähän malliin. Salomäen seuraava aloitus menee takarajasta hiuksenhienosti pitkäksi. 1-4, siitä avauspiste myöskin kotijoukkueelle. Aloittama lähtee Anna Boricheva. Ei Kympin sakissa S-syötössä ainakaan ole, mutta pistää vaikean aloituksen kuitenkin menemään. Häkkinen, sitten Kylmäaho ja nyt vetää äidin kädestä Sue Jacobi kakkospaikalta ja hankkii siitä pisteen. 2-4 OPK kaventaa. Boricheva on piste rohmuna. Tilastossa keskiarvo 18,5 pinnaa ennen tätä kamppailua on Borichevan pistelukemat, mutta ei oikein ole vakuuttanut sitten tämän päivän pelissä, kun hyökkäys Kangasalta menee leveäksi ja siitä kavennuspiste HPKlle. Seuraava aloitus lähtee Borichevan käsistä näin ja vastaanotossa Tiia-Mari Sievänen, hyvä vastaanotto tulee ja nyt tulee komea torjunta. Pihlapelkiö nakittaa kyllä komeasti siinä keskihyökkäyksen ja tasoittaa 4-4. Se oli tylytorjunta. 4-4. Boricheva aloittajan paikalla ja siinä kuvassa nähdään Raine Hakala, joka antaa ohjeen, että pistetä anna pallo liikkeelle. Nyt haetaan Jeteriä laidasta ja nyt pysähtyy Jeter. Siinä on Jacobi ja siinä on Pihlapelkiö, joka nakkaa seuraavan torjuntapisteen. Johan on Vuoristorataa. 5-4 ja Tuomas Alatalo ottaa Kangasalle aika lisää. Vetää ylhäältä eikä siinä pysty.
Ei ole mitään väliä, kun se pallo on vaan riittävän korkealla ja lyöt sinne perälle. Se ei ole mitään muuta. Just a couple good blocks. We know they're a good blocking team, so again, now we know what we want to do. We go again. Don't get any soft, yes. Right here, good block, so go hard high or diagonal. Yes. Koko ajan sulkee ykköspuolen pois. Niin. Pihlapelkillä 4 torjuntapinnaa tässä vaiheessa on. Skender 1, Friberillä 1. Ja vielä se joukkueesta sitten löytyy Vilponen, Evelina Vilponen siellä 2 torjuntaa. Eli kyllä Pelkio on tehokkaasti tuossa käsiä verkon päällä heilutellut. Aika lisää pidettyy, Boriceva aloittamassa, pistää matalaa. Leijaa liikkeelle, Jeterille pelataan, Jeter. Häkkinen sitten tulee Boricevan passi, Skender hakee. Sievänen sitten laidan kautta kakkospaikalta onnistuu Jasmine Tahvanainen ja tasoittaa LP Kangasalan 5-5. Pientä keskustelua siinä Tahvanainen ja passari Tuominen kävivät, että oliko nyt passi siellä päin, mihin suurin piirtein sen pitäisi mennä. Rosa Laakkonen Kangasalta aloittamassa. Äkkisen vastaanotto. Sitten Skender, aika pitkälle jää tuo Skenderin passi. 3 metristä vetää sitten onnistuneesti Salomäki. 6-5. Verkkonahan kautta tulee Anna Salomäen hyökkäys ja sinne tippuu HPK:n kenttään Rosa Laakkonen. Taitaa sitten Skenderiä. Jacobin kakkospaikalta onnistuu jujuttaa tuonne puolustuksen ulottumattomiin ja tasoittaa HPK:n lukemat 6-6. Pihlapelkiö 5+4. 6+5 ihan tarkkaan kun katsotaan. Sieltä lähtee Pelkiön aloitus liikkeelle. Salamojen vastaanotto on hyvä. Sitten Tahvanainen vetää tuolta kakkospaikan kautta pisteen Kangasalle 7-6. Eikä se Jacobi enää ehtinyt. Jasmine Tahvanainen. Jacobin vastaanotossa. Nyt pelataan nelospaikalle Skenderille. Verkkoon, antenniin, rättiin, kaikkeen niihin osuu sitten tuo pallo. 8-6 Kangasalle. Skender, joka on nyt palannut takaisin pelaamaan kokoonpanoon, on loukkaantumisistaan toipunut, mutta aivan terävittä otetta, mitä häneltä on totuttu näkemään edelliselläkin kaudella, ei ole vielä tänään tässä kamppailussa nähty. Häkkisen vastaanotto, sitten pelataan Jacobille ja Jacobi pystyttää ohi torjunnan. Vilponen Jeter ei pysty Jacobin hyökkäystä pysäyttämään. 7-8. Tuleeko penäti torjunnan yli? Sue Jacobi. Hakkunen paikka. Ja nyt aloittajan paikka ja pitkä keskittyminen. Ja hypäri lähtee liikkeelle näin. Hän menee suoraan verkkonahan päälle taisteltavaksi. Jacobi nostaa sen sitten passattavaksi. Skender lyö löysän. Nyt pelataan sitten tuonne kakkosnurkkaukseen. Ja sieltä napauttaa Evelina Vilponen pisteen. Vilponen pisteen tekijänä kakkospaikalta. Ai Vilponen. Pitkään aikaan päässytkään tekemään pinnaa. 5+3 kuitenkin tilastot kertovat ja aloitus pitkäksi 8-9. HPK saa siitä lahjapisteen. Marina Skender. Kroatti-vahvistus. HPK:lta aloittamassa. Pistää takarajasta pitkäksi, ei mene paljon, mutta rajatuomarin lippu nousee sen merkiksi, että ei kentällä tuo pallo kestä. 10-8. Ja
Evelina Vilponen. Satasta haetaan ja sieltä Satanen Kiviojalta naksahtaa kenttään. Annika Kivioja. Se vastaanotossa on Salomäki. Salomäelle pelataan myöskin tuo passin paikka. Skender taistelee ja saako Kylmä-aho vielä nostettua pallon peliin? Kyllä saa, mutta menee sivurajasta leveäksi tuo palautuspallo. Näin pinna menee sitten Kangasalan suuntaan 11-9. Siihen päättyy Kiviojan rotaatioaloituspaikka, kun Tuomisen aloitusta pelataan. Boritseva, sen puolustaa kuitenkin Salomäki tuonne HPK:n puolelle. Lisäpalloa jäämään sitten Pihla-Pelkkiö. Ja kenttään 3 nyt torjunnan ohi tulee sitten seuraava pinna LP Kangasalle. Kovaa taistelua nyt nähdään. Erittäin hyvä suoritus. Matala aloitus. Skender vastaanottaa. Kylmä-aho nelospaikalle. Boritseva. Sen nappaa vielä peliin puolustukseen. Salomäki. Häkkinen puolustaa. Nyt haetaan uudestaan Boritsevaa. Ja edelleen Salomäen näpit ovat siellä välissä. Salomäki nyt hyökkäämässä siihen. Ehtii kuitenkin Häkkinen. Ja nyt haetaan suoraan torjuntaa. Salomäki siellä torjumassa. Se oli hieno päätös Hanna Salomäelle tähän palloon. Pari hyvää puolustusta. Sen jälkeen oikea-aikainen aavistus tuohon torjuntatilanteeseen, johon Kylmä-aho haki suoraan jujutusta, mutta näpit välissä Kangasalta ja Tuominen saa pistää sitten seuraavaa aloitusta jo peliin. Nyt haetaan sitten Boritsevaa tuosta keskemmältä. Se kuitenkin Siemänen nostaa peliin. Salomäki ei onnistu tällä kertaa tuossa hyökkäyksessä. Kavennuspiste HPK:lle 10-13. Kylmä-aho. 3 pistettä takaa ajoittavaa HPK:lla tässä vaiheessa on. Seuraava pallo pelissä, Jeterisen vastaanottaa. Ja nyt pysähtyy Salomäen hyökkäys kakkospaikalta komeaan HPK:n torjuntaan. Pelkki on jälleen pahan teossa siellä Anna Boritsevan kanssa. Jeter sitten keskeltä tulee hyökkäys ja nyt pysähtyy Laakkonen jälleen keskitorjuja keskihyökkäykseen ja 12-13. Kyllä siinä lukee kun avointa kirjaa nyt Kangasalaa, mitä sitä on tulossa. Laakkonen pelataan tuo keskelle, ei kuitenkaan hyökkäystä. Laakkonen siitä aikaiseksi saa Skender, vetää sen, puolustaa kuitenkin Siemänen. Vielä pelattavaksi käsittelyvirheään tuo on, että heilahtaa Laakkosella. 13-13 HPK tullut tasoihin. Vaihto tulee, Kolhas tulee kentälle. Rosa Laakkonen vaihtoon. 197 senttiä on Nikole Kolhasin mitta. Keskitorjan paikalle tulee. Sitten Tahmelainen vetää nelospaikalle, sen puolustaa Kylmä-aho hienosti peliin. Häkkinen passaa ja sitten tulee Boritseva ja nyt taistellaan tämän pallon kanssa, eikä Kolhas ennätä tuohon palloon enää näppäjää väliin laittaa. 14-13. Se tuopi tuomarin vihellyksen ja se viepi meidät tekniselle aikalisälle. HPK johtaa pisteelle. Tiedoksi, että voit katsoa oman joukkueesi vieraspelin livenä KK-TV:stä. Matsit livenä. Passing works okay, so now we just need one kill goal. Yes. And again, we're going to be have joked many times. One time, ball comes back from the block, so on. We go again. Hard.
hard line, hard diagonal line. Yes. And we can also improve Jassu Mankuvi's defense is also area 2-1, 2-1. Yes. Our 4-5 defense is good. Yes. Okay, let's go! Ohjaaja tulee topakasti Tuomas Alatalolta ja siellähän on fysioterapeutti Kari Matjalainenkin mukana HPK:n ryhmässä. Sanna Heino siis kakkosvalmentaja, Jukka Koskinen päävalmentaja HPK:lla. Tuomas Alatalo tässä kuvassa on mies LP Kangasalan peräsimessä. Viihtynyt erittäin hyvin Kangasalla ainakin. Näin totesi tuossa äsken, kun häneltä ennen ottelua sitä kysyi, kun pallo pelissä aikalisen jälkeen. Ja nyt hyökätään sitten Jacobin käsien kautta. Ja pinna tulee teknisen aikalisen jälkeen HPK:lle 15-13. Viisi perättäistä pinnaa tullut sitten pinnatehtailu pysähtyy aloitusvirheeseen. Ja aloittamaan lähtee Salomäki. Hanna Salomäki. Pikkasen vastaanotto jää vajaaksi. Sitten Skenderille pelataan 3 metriä rikki. Tuo hyökkäys ei ole, vaan pallo tipahtaa kenttään 16-14. Hyvä jujutus Ovelaan paikkaan, Skenderiltä lähtee. Tahmanainen sen katselee sitten, että mitä tässä pitäisi tehdä. Boritseva aloittamassa. Jyteri vastaanottaa sen. Keskihyökkäys. Kolhaas sitä pysähtyy torjuntaan. Ja nyt on Jeterillä kyllä, sanoisinpa, että tekemätön paikka tuohon palloon. Pinna HPK:lle 17-14. Pallopelissä. Jeterille pelataan torjunnan kautta, pallo pomppii, sen hakee Boritseva vielä peliin. Skender nelospaikalta vetää torjunnan kautta, pallo peliin, se hakee Tuominen. Kuka passaa, se on Kolhaas. Jeter ei kunnolla tuosta hyökkäämään pääse. Sitten tulee HPK, tulee laidasta ja sieltä vedetään jenkkivahvistuksen avulla. Sue Jacobi tekee pisteen. 18-14. Aika lisää. Toinen aika lisää. Se menee LP Kangasalle. Now she uses you. Yes. Oh, every attack comes the line, so you can close it. And again, one side out. Koskisen ryhmä on terästäytynyt toissa erässä. Johtaa nyt 4 pisteellä. Tätä toista erää 18-14. Jeter siinä katselee, että tänne kun tulee Boritsevan aloitus, kyllä lähelle tulee ainakin. Ja se kuitenkin Tiamari Sievänen nostaa paljon peliin. Sitten tulee hyökkäys. Uudemman kerran pääsee Tahmanainen nyt Koskelan pallon, pistää passi liikkeelle. Hyvä puolustus, Kylmäaho tulee tuohon palloon. Häkkinen heittää passin paikkaa. Sieltä hakee Sievänen tuo pallo vielä peliin. Jeter nelospaikalta juuttaa torjunnan käsien kautta, pallo vielä on pelissä. Sitten tulee Sanna Häkkisen passi. Jacobi hujuttaa ja pallo pomppii ja nyt vetää sitten Jeter. Sen hakee Kylmäaho. Ja passarina Sanna Häkkinen. Jacobi ei kunnon hyökkäystä saa aikaiseksi. Kakkospaikalle tulee nyt hyökkäys. Sen hakee Kylmäaho. Ja nyt Jacobi ujuttaa sormilla sitten tuota palloa peliin. Jeter kaksinaista torjumassa, pallo tulee uudestaan torjunnasta pelattavaksi. Ja sitten tulee keskihyökkäys ja siihen päättyy Kulhaasin pamautukseen tämä hurjan pitkä pallo. Kavennuspiste Kangasalle. Olihan pitkä pallo. Kangasala kaventaa 15-18. Ja nyt aloittamassa Nikole Kolhaas. Pistää sivurajasta pallon leveäksi ja se antaa mahdollisuuden ottaa yksi askel lähemmäksi erävoittoa HPK:lle.
Häkkinen tulee Libero-hommista huiliin ja Kivioja lähtee takaisin kentälle. Kun etukentälle kun aloittamassa on Pihla-Pelkiö. Hyviä torjuntoja tänään esittänyt myös hyviä aloituksia ja nyt pistää seuraavan vaikean aloituksen, joka tuo pisteen. Pelkiö nappaa pinnan aloituksella. Pelkiö löytyy sieltä 10. S-aloitustilastossa ennen tätä kamppailua silloin niitä pinnoja tai pisteitä oli tehty 6. Ja nyt niitä ässiä sitten lisätään Pelkiölle. Jälleen yksi lisää. Torjuntaa Skender ja siellä on Kivioja. Se torjuntapari ottaa 21. pisteen HPK ja HPK on menossa kyllä vahvasti tämän erän voittotaisteluun mukaan. Nyt vaihdetaan sitten Kangasalan puolella Jasmine Taavalainen pois ja kentälle lähtee Liisa Hurskainen. Pelkiö aloittamassa. Jeter nostaa hyvän vastaanoton, sitten vetää torjunnan ohi vielä tuo pallon kenttään. Kjell Jeter tekee kaventama pisteen 16-21. Ja aloittamassa nyt Liisa Hurskainen. Vastaanotto Häkkisellä tulee tuohon palloon. Skenderi uuttaa torjunnan taakse. Pallo tulee jostain pelattavaksi HPK puolelle. Kaikessa rauhassa nyt rakennellaan siihen keskelle. Ei kuitenkaan siitä saa Kivioja vielä kunnon ratkaisua aikaiseksi. Kolmen naisen torjunta ottaa palloon uudemman kerran Kangasalan puolelle. Ja siellä ovat pitkät näpit Kivioilla tällä kertaa oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja pallo jää Kangasalan puolelle 22-16. Sen verran kun niitä käsiä roikottaa tuolla verkkonahan yläpuolella, niin kyllä siinä aina joskus pallo osuu pinnan arvoisesti. Sue Jacobi. Rättiin menee Jeterin hyökkäys. (23-16). Sue Jacobi aloittamassa ja tätä erää on viemässä nyt kotijoukkue vahvasti. 2 pisteen päässä erää voi tuohon häämöttää. Jacobi ampuu melkein sanoin, että hehtaaripyssyllä, mutta siihen osuu Liisa Hurskaiseen tuo pallo. Ja eräpallotilanteeseen siitä noustaan, katsokaapa. Hurskainen on menossa karkuun, mutta ei pääse. Sitten lähtee eräpallo ja se menee sivurajasta leveäksi. 17 pinna tulee siitä nyt sitten Kangasalle. Eräpallo toinen eräpallo HPK:lla ja se tuopi ratkaisu sitten tähän kamppailuun. 25-17. HPK voittaa erän ja 2 erän jälkeen ollaan sitten niin sanotusti tasalukemissa 1-1. Hikihaastojahan sitä kohta otetaan ja koirat haukkuvat siihen malliin, että meille tulee sitten haastattelu tuonne ihan ensiksi ja Pihla-Pelkiö pitäisi olla siellä valmiina. Pihla-Pelkiö, ensimmäinen erä oli vähän niin kuin unessa, mutta toinen erä kaiken muuttaa voi. Kyllä, me alettiin pelata tuossa toisessa erässä, niin sitä kovuttavaa sinne tarvitaan. Sulla on aika hyvät tehot, 8+7. 7 torjuntaa. Ootko aina näin hyvä torjuja? En mä tiedä. Jotenkin nyt on vaan lyönyt käsiin, että hyvin on niitä torjuntoja tullut. Sä olet tällä hetkellä muuten torjuntatilaston 2 noilla torjunnoilla. Okei, eli hyvä tietää. Ei se huono saavutus ole. Yllättikö Kangasala sillä reippaudella, joka tuli tuossa ensimmäisessä erässä?
No ei yllättänyt. Me tiedettiin, että ne tulee kyllä kovaan. Et me ei olisi pitänyt vaan vastata siihen ihan yhtä kovasti tai sitten vielä kovemmin, että oltiin aika heikkoja siinä ekassa erässä, niin kaveripää sieltä kyllä tulee. No, ei mitään. Pukuhuoneen kätköön ja katsotaan mitä seuraavaksi tapahtuu. Kyllä, kiitos. Kiitos. Ja otetaan vielä sieltä sitten toinenkin peluri ja se on LP Kangasalan Tiia-Mari Sievänen, joka luurit laittaa päähänsä ja toteaa meille, että mihin hävisi se ensimmäisen erän reippaus. No siitä on kyllä vaikea sanoa tällä hetkellä, että vähän pehmettiin hyökkäyksissä, että puolustus toimi mun mielestä nyt paljon paremmin kuin ensimmäisessä erässä, mutta sitten taas kaikilla muilla osa-alueilla se vähän jäi tökkimään. Teillä vastaanotto on parempi kuin kaverilla, 51% kokonaisuudessa, 26% hyviä vastaanottoja. HPK:lla on 42 ja 8 erinomaisia. Tämän mukaanhan teille pitäisi peli kulkea ihan mahdottoman hyvin. Niin, no vasta, että ei aina kerran. Ahaa! Hyökkäysprosentti 34, kaverilla 24. 10% parempi hyökkäystehokin teille. Katos vaan. En mä tiedä, se vaan tulee liikaa semmoisia tavallaan tai vaikeissa paikoissa otetaan liikaa riskejä. Tehdään helppoja virheitä niin sanotusti. No. Että silloin kun on paikka, niin silloin pitää iskeä, mutta sitten taas kun on vaikea paikka, niin silloin pitäisi toimittaa. Juuri näin. Ei mitään. Näillä ohjeilla on hyvä mennä pukuhuoneeseen. Kiitos. Kiitos. Ja me käymme ihan pienellä mainoskatkolla ja sen jälkeen tullaan katselemaan sitten koirashowta tänne, muun muassa koirashowta tänne Hämeenkaareen. Ja näin ollaan takaisin täällä Hämeenkaaressa ja tauolla täällä esiintyy Leo Lepponen, joka on siis hallitseva Suomen mestari. Laji on paha eli palveluskoiran haku, josta käytetään myöskin nimitystä henkilöetsintä ja nyt tässä nähdään sitten kuinka koira tottelee. Suomen mestari koira tottelee ohjaajaansa. Ja pelastuskoirien parhaimmisto on siis nyt tässä nähtävillä. Koiraa voi kutsua myös pelastuskoiraksi ja pelastuskoirien SM-kisoissa tämä Leo Lepponen oli 3. tänä vuonna. Tottelevaisuutta, ihmisen ilmaisemista haukkumalla ja myöskin häiriökoira tulee tuonne tilanteeseen mukaan, mutta sepä ei paljon tätä Suomen mestarikoiraa tunnu häiritsevän. Koira haukkuu kuulemma silloin, kun sitten se tuolta metsästä etsittävä löytyy ja aika tarkkaa työtä siellä tehdään ja seuraa tiiviisti katsellaan sitten ohjaajansa Ville Kalliomäki ja omistajansa Ville Kalliomäkeä. Häiriötekijät eivät todellakaan haittaa, vaikka toinen koira on siinä jalkojen juuressa. Palveluskoiran haku siis käynnissä. Esineetsintä, tottelevaisuus, osuudet. Ja sen jälkeen kun sitten lupa annetaan, niin sitten tuo